Terve taas. Joo, nyt olisi Ylispuun poisto. Poistokuvio nyt kohteena ja tää on aika helppo tai tosi helppo kohde Ylispuun poistoksi. Yleensä ne on sellaisia, että siellä on päässyt se puusto kasvamaan 10 vuotta liian pitkäksi. Tässä on nyt oikea se aika olla liikenteessä tässä työmaassa. Eli Ylispuun poistossa on se idea, että koitetaan saada taimia jäämään niin paljon kuin vaan vähänkin mahdollista, niin pystyy. Tää on vähän tää kaatosuunta. Niin kuin sanoin, että tää on helppo siinä mielessä, että täällä on tosi vähän tätä taimea ja sitä on sen verran harvassa, että tää on aika helppo. No nyt tietysti vähän se nyt kiusaa, että vähän tuulla tuivertaa, ettei se tarvii vähän katsoa tarkemmin, että se nyt varmasti menee sinne mihin pitää. Ja tätä nyt ei oo kauhean iso määrä tätä. Sen kaatas tonne ja sais vedettyä se ennen kuin se menee tuonne. Noin. Sitten kun sen hinaa vielä tähän, mihin niin sanotusti pääajoura tulee, mistä ajokone ajaa, niin ei sen tarvitse sitten. Ei tarvii turhaa tuolla taimikossa sit, mistä moto on joutunut kerran hakemaan yhden puuden. Ei tarvii turhapäitä siellä sit taimiin sotkea, koitetaan välttää se niin paljon sitä turhaa ajamista Ylispuulla kuin vähänkin mahdollista. Nää Ylispuut on välillä niitä on semmosia just, että niitä on, sitä tavaraa on niin paljon, että ei erota enää, että missä niitä on niitä isoja puita, kun se taimikko on niin järkyttävän paljon kasvanut, että ei vaan tahdo löytää niitä Ylispuita sieltä enää, mutta nää nyt on onneksi tosi hyviä, että tässä näkyy vielä itse asiassa vanha ajourakin, mikä tässä on ollut, kun tää aukko on tähän aikoinaan hakattu. Siinä mielessä kyllä todella helppo. Helppo, että täällä ei paljoa kyllä saa tuhoja tehtyä aikaiseksi tuohon jäävään taimikkoon, kun ei täällä oikeastaan paljon ole taimikkoa. Tuulee kyllä niin täysin väärään suuntaan nyt tällä hetkellä, että olisi tarvinnut itse asiassa tuolta toisesta suunnasta. Kyllä se nyt vähän tilti kanssa painottaa. Kaatuu sinne kuuluu. Laitetaan tonne, niin ei turhaan noi oksat mennyt jääviä puitte päälle. Joo, ja tää on vähän tämmöstä siksakkiä joutuu tässä tekemään, ettei turhapäitä sit just sit sotke tätä pohjaa täältä. Sieltä nyt joku alkava taimi on vähän lähdössä kasvamaan, niin turhaa sitä sit siitä sotkee. Toi on nyt vähän semmonen kans, että saiskohan siitä koittaas nätisti tuupattu. Koura tuolta. Voi olla, että se tuo taimi. Kyllä se nyt tosta meni. Meni tuo taimi. Sököks. Joo, jos kun tämäkin tuo tähän
tähän pääajouralle, niin ei tarvii just se ajokoneen kanssa peruutella turhan päin. Se on loppupeleissä niin pienestä kiinni, millaista taimikkoa pystyy säästämään. Hyvin päiväsvalo. Sen verran tällä hetkellä jo päivällä mittaa, että pystyy hyvin tekemään tämän pienen ylispuukuvio tästä pois. Sen jälkeen sitten oli joku, olisiko siellä nyt ollut pieni avohakkuupalane. Ja nyt on varmaa, että olisiko ollut vielä harvennus. Harvennuskuvio samassa. Ja vettä nyt tietenkin alko taas satamaan niin kuin normaaliin talveen kuuluu, että sitä nyt tietysti tarvii tulla. Et eihän tää muuten kunnon talvelta tunnu tämä talvi. Et sitä ei enää oikein osaa sanoa, että mitä kuukautta sitä eletään, kun ei. Tää on ollut monta kuukautta jo kerran tämmöstä pelkkää vesisadetta. Joo, tässä olisi nyt yksi eri hakkuutapamuoto. Et ei aina sitä avohakkuuta. Se laittaa tuon pyyhkiä melkein sillä lailla. Aina kun sahaa puun tyveltä poikki, niin se sama. Sitten melkein heti perään pyyhkäisee lasi puhtaaksi, ei tarvi erikseen sit painaa tuota pyyhkiä nappulaa. Säästyy siinäkin sit turhilta painamista. Täällä on Metsäliitolla latvatukki, niin se saadaan tehtyä suoraan kuitukasaan, että siihen tulee sininen värimerkki päähän toi latvatukissa. Et isäntä saa täysi tukihinnan, mutta toi se ajetaan silti ton kuitukasaan. Se on yksi sellainen, jos tätä katsoo, että minkä takia noin paksu tukki menee kuituun. Se on sen takia. Tässä puolella ei enää näytä olevan kuin kolme runkoa pystyssä, toisella puolella, niin sit olisi muutama runko vielä, sit olisi juuri tämä tehty. Tuolle ei näytä olevan. No siellä menee kyllä tie ja siellä ei liikennettä ole, että sen voi kaataa sinne. Sain tehtyä sorvitutkimusta. Siinä oli pientä eloa. Eloa niin ei ainakaan mene raakkiin ja sorvitukissa on nyt ihan pieni. Vähän enemmän saa ehkä antaa anteeksi tuo sorvitukki. Tarvii mennä seuraavasti.
kaadeta se tonne suuntaan. Ja tuossa olisi, mä en ole ihan varma, että onko tuo ylist tai siemenpuuhakkuu vai avohakkuu tuo seuraava palanen. Että katsotaan, jos toi tekee siitä siemenpuuhakkuusta. Jos siitä tekisi tähän liitteeksi samaa videoa pätkän, niin siemenpuualueessa, jos hakataan siemenpuu asentoon, niin siinä jätetään tietty määrä puita sitten hehtaarille, että se siementää sen uuden männikön sitten siihen samaan kohtaan. Ei tarvi sitten säästyä, tai ainakin pitäisi säästyä istutuskustannuksia. Tietysti varmaan paikkausistutuksia joutuu tekemään, jos se siitä sattuu lähtemään, niin hirvet käy syömässä tai muuta vastaavaa. Tää puoli olisi tässä. Joo. Tää oli tämmönen lyhykäinen video tästä ylispuupoistosta. Se nyt jatkuu toi tie toinen puoli ylispuu samanlaisen, ettei tästä nyt oikein nyt niin isompaa jutuaihetta saa. Kyllähän tästä nyt voisi kaikkea liipalaapaa höpöttää. Mutta katsotaan, jos mä siitä siemenpuolueesta seuraavaksi teen jonkun. Jos tää nyt, mä en ole ihan varma, mikä toi seuraava leimikko oli. Katsotaan, jos mä siitä teen seuraavaksi. Jes, morjes.